mitä ne purkaa siellä. Joo, mun piti sanoa, että sitä, että se on parempi, että ei vielä purkaista sitä, mitä se jako täytyy mennä, se pystyy takaisin samalla lailla paikalle. Se on varmaan silloin ollut joku tuota kasvua. Joo, silloin on ollut, Sitä ei ole vielä varmaan, sitä ei ole sitä kuvaa vielä tullut, mistä antaa olla.